Moi, siis mä oon Linnea Skog ja mä näyttelen Jennaa Edenissä. Mulla on ihan hyvä fiilis. Täällä on siis tosi kiva, että nyt niinku saa mainostaa tätä leffaa ja saa nähdä näyttelijöitä. Ja et saa nähdä, että miten tää niinku projekti on tullut silleen loppuun. Et tietysti se on vähän silleen harmittaa, mutta et tosi kiva, että ihmiset saa vihdoin nähdä tän leffan. Mä kävin jo riparin. No mitä siis? Mä sain sieltä uusia ystäviä ja mut musta tuntuu, että yksi parhaista muistoista oli ehkä se, meillä oli ihan huippu niinku semmosia leirijohtajia siellä. Musta tuntuu, että tässä on ehkä se, että jotenkin, että tietty siinä on se uskonto, mutta siinä on myös tämä, että nämä jotenkin, että miten nämä nuoret, että miten ne jotenkin kehittyy tän leffan aikana ja ne niinku miettii omaa näkökulmaa asioista ja elämästä ja löytää itsensä. Niin musta tuntuu, että se on ehkä tässä niin kuin se pointti. Musta tuntuu, että se oli kaikki ihmiset. Siis mä sain ihan älyttömän paljon uusia ystäviä, jotka on nyt tosi rakkaita ja niin kuin mä viihdyn niiden kanssa ihan tosi paljon. Niin musta tuntuu, että se niin kuin meidän porukka oli se mun ihan lempiasia Edenistä. Just nyt mä unelmoin niinku tästä kesästä, tai niinku miettii just, että millainen tästä tulee, mutta unelmoin silleen tulevaisuuden kannalta niin jotenkin, että mä saan jatkaa tätä näyttelemistä ja niinku saan nähdä, että mihin se tuo mut ja minne se vie mut. Mä sanoisin, että varmaan ystävät, että jotenkin ne on niin tärkeää, että tietty onhan myös perhe, mutta jotkut ystävät on ihan niin kuin perhettä. Että niin kuin ilman niitä niin olisi kyllä vähän, olisi aika ankeata. Mansikat on ihan parhaat.